mä haluaisin puhua yhdestä kielten oppimisen myytistä, jota mä kuulen todella usein. Mä oon jopa saanut sähköpostia monelta teistä, jotka kertoo, että ne on opiskellut suomea jo tovin, käynyt läpi kaikki sijamuodot, aikamuodot ja muut kielioppisäännöt, mutta niitä turhauttaa, koska ne ei kuitenkaan pysty puhua suomea. Eli kun ne yrittää käydä keskustelua suomeksi, ne ensin miettii, että mikä sijamuoto tähän tulikaan, ja kun ne vihdoin on löytänyt sen oikean, niin ne tajuaa, että ne ei muistakaan jotain ratkaisevaa sanaa suomeksi. Ja mä haluaisin sanoa tähän, että ei hätää, koska tämä myytti, jonka mukaan sun täytyy oppia suomen kielioppi lähes kokonaan pystyäksesi puhumaan sitä sujuvasti, on täysin puppua. Nämä on kaksi aivan eri asiaa. Kieliopin ymmärtäminen ei automaattisesti johda suomen ymmärtämiseen, puhumattakaan puhumisesta. Meidän aivot ei toimi sillä tavalla, vaan vaatii altistumista tälle kielelle, eli mitä sä teet just nyt tämän videon avulla. Tämä on hyvin sama asia kuin jonkun instrumentin soittaminen. Se, että sä ymmärrät musiikin teorian täydellisesti, ei tarkoita sitä, että sä pystyisit sen tiedon avulla soittamaan Beethovenin Moonlight-sonaatin pianolla. Ainoa tapa ymmärtää ja puhua suomea on ymmärtää ja puhua suomea. Mä tiedän, että tämä kuulostaa hullulta. Mutta se, että sä kuuntelet ymmärrettävää materiaalia tai ymmärrät sitä tekstitysten avulla, on tutkimusten mukaan kaikkein tehokkain tapa oppia kieliä. Mä aina sanon, että jos sun tavoite on ymmärtää suomalaisia, niin sit sun täytyy keskittyä just siihen. Eikä yrittää harhauttaa itseäsi kaikilla erikoisilla kielioppisäännöillä, ainakaan ennen kuin sä ymmärrät lähes kaiken, mitä sä kuuntelet. Kieliopin ymmärtäminen, sit kun sä jo ymmärrät suomea sujuvasti, voi ehkä auttaa sua kirjoittamaan oikein tai oivaltamaan jotain erityispiirteitä. Mutta mä en koskaan suosittele aloittamaan kieliopilla, jos sä oikeasti haluat alkaa ymmärtää suomalaisia niin nopeasti kuin mahdollista. Mä tiedän, että tätä on vaikea kuulla, koska me ollaan niin totuttu opiskelemaan kieliä kieliopin kautta. Se tuntuu turvalliselta ja sä tiedät just mitä sun pitää tehdä. Mutta mä kutsun sut nyt kyseenalaistamaan tämän. Se, että näin on aina tehty, ei tarkoita, että se olisi kaikkein tehokkain tapa toimia. Naisten äänioikeuskin oli erittäin kiistanalainen aihe viime vuosisadalla, mutta nyt ei tulisi kuuloonkaan, että naiset ei voisi äänestää Suomessa. Jos sä oot, että joo, mä haluaisin kuulla lisää, ehkä mä voisin kokeilla toisenlaista oppimistapaa, niin tämän videon alla on linkki mun 5 päivän ilmaiselle minikurssille, jolla mä selitän enemmän, mitä tää vaihtoehtoinen luonnollinen oppimistapa sisältää. Nähdään ensi videossa, moikka!